Elikkäs, nyt on se, mitä kaikki on odottanut, eli 10 parasta kommenttia. Meitä seuraa jälleen niin kaikkien legendaaristen bloggaajien jalanjälkiä tekee tämmöisen ihan vitun kova asiapitoisen sisällön kommenteista. Miettikää. Aloitetaan. Ensimmäinen kommentti on 5/5. No, tolle kommentille mä annan kyllä 5/5. Sitten toinen kommentti. En mä vittu sun naamaa tai paskaa kämppääs haluan nähdä. Ei niitä valoja mihinkään tarvi. Tilasin kanavasi. Jee, kivoja videoita sulla. Hymiö, jatka samaan malliin, saatana. Huippukommentti 5/5. Sitten on kolmas kommentti. Samoin Sinno. Sinno. 5/5 tollekin. Olipa harvinaisen paska video. Tilasin ja tykkäsin. No, paskaahan tää on. Mut sun kommenttis oli 5/5. Sitten viides kommentti. Saatana. Kyllä. 5/5 sunkin kommentille. Sitten kuudes kommentti on kuse sänkyys. Nyt ei jaksais. Että 5/5 sillekin kommentille. Seitsemäs on olio paskoja yhteenkirjoitettuna. Jee, oliopaskat on parhaita, 5/5. Sitten kahdeksas, ei luoja. Ei luoja, vaan paska video, 5/5 tollekin kommentille. Ysi, kerrot salmiakista ja siitä, kuinka homoja ruotsalaiset ovat. No, pitää ehkä joskus kertoa, mutta 5/5 on kommentille. Ja kymmenes on, milloin tulee part 3 kysymysmerkki. En tiedä. Jossain vaiheessa 5/5 tollekin helvetin hyviä kysymyksiä. Vittu, kyllä nyt taas niin kuin maailma pelastuu ja ihmiset valaistuu ja kaikki on hyvin tämän paskan videon jälkeen. Jees.